Moni on virheellisesti tulkinnut mun kannanotot vaikkapa hypnoosiin, energiahoitoihin, kanavointeihin, mediona toimimiseen, tarottiin, joogaan, haluksi jotenkin tuomita tai sitten nousta toisten yläpuolelle. Siitähän ei ole millään muotoa kyse, vaan kyse on siitä ja sen tosiasian tietynlaisesta tunnistamisesta, että tässä maailmassa on paljon enemmän kuin mitä me silmillä nähdään. Ja nyt kun miettii näitä edellä mainittuja asioita, niin nehän perustuu kaikki siihen, että on tosi voimakas usko sellaiseen, mitä ei silmillä nähdä. Moni on mennyt siihen harhautukseen, että ajattelee, että on olemassa vain energiaa, että koska Jumala on rakkaus, mun ei tarvitsisi ikään kuin piitata siitä, mitä mä teen nyt täällä niin kuin näkymättömässä maailmassa. Ja se on täysin ymmärrettävää. Mä olin itse täysin ja täydellisesti harhautettuna kymmeniä vuosia, ja mä viittasin kintaalla tämmöisille ihmisille kuin minä tällä hetkellä, että mä kerroin, jotka kertoo ja yrittää eri kautta tuoda esiin, että ne ikään kuin harrastukset ei ole ehkä niin vaarattomia ja viattomia, mitä me kuvitellaan. Ja miksi meillä on niin vaikea sitten kuulla ylipäätänsä tämmöisiä varoituksia? Miksi niin helposti, jos puhutaan vaikka Jeesuksesta tai Jumalasta tai Pyhästä Hengestä, niin miksi on tosi vaikea tosi monella kuulla niitä asioita? Et mistä se johtuu, että niin vähän ihmisiä on tietyllä tavalla niin kuin Jeesuksen seuraajia tai Jeesuksen uskovia muutenkin kuin ajatuksena, että Jeesus on vain tämmöinen viisas opettaja, kuka on ollut. Jeesus on ollut viisas, Jeesus on ollut opettaja, mutta hän ei ole ollut pelkästään ihminen, vaan Jeesus on ollut Jumala, joka on tullut ihmisen lihaksi ja vereksi. Se on se tosi tärkeä asia tunnistaa. Ja historiallisten dokumenttien myötä me tiedetään myös se, että Jeesus on kävellyt maan päällä. Jeesus on tehnyt ihmettekoja. Nekin tiedetään, ne on äärimmäisen hyvin niin kuin kirjattuja asioita. Me tiedetään myös historiasta se, että Jeesus on herännyt kuolleista. Me tiedetään se, että hän on sitä ennen kuollut. Me tiedetään se, että Jeesus on näyttäytynyt hänen kuolemansa jälkeen niin kuin sadoille ja sadoille ihmisille. Ja nämä asiat ovat sen ajan historian ylivoimaisesti dokumentoiduin tapahtuma. Eli meillä on siis valtavasti todistusta tästä asiasta, jos vaan halutaan. Hyvin usein meidän huomio kuitenkin menee siihen, että eihän nyt tähän Raamattuun voi uskoa ja eihän näihin voi uskoa, mutta jos vaan tutkitaan puhtaasti sitä kirjausten määrää ja sitä todistusten määrää, niin ylivoimainen niin kuin enemmistö näistä kirjoista ja todistuksista, myös Raamatun lisäksi, näyttää toteen sen, että Jeesus on ollut totta ja se, että hänen opetuksensa on totta. Kun ihmiset eivät uskoneet Jeesusta silloinkaan, kun hän eli ja teki niitä ihmettekoja, niin me ollaan nykypäivänä sellaisessa tilanteessa, että se on erittäin ymmärrettävää, että meillä on vaikea uskoa Jeesukseen nyt liki 2000 vuotta myöhemmin. Sen takia tarvitaan uskossa olevia ihmisiä, kenellä on kokemus Jumalasta, Pyhästä Hengestä ja Jeesuksesta. Eli sen takia mä puhun näistä asioista, koska mulla on kokemus elävästä Jumalasta, suuresta armosta olen sen saanut kokea, sen Pyhän Hengen kosketuksen ja ymmärryksen niin kuin jumalallisen niin kuin lahjan, eli uskon lahjan, joka on muhun asetettu ja laitettu, että mä ymmärrän, että Jumala on totta ja mä ymmärrän, että Raamattu on totta. Tässä maailmassa Jeesuksesta puhuminen on edelleen todella vaarallista. Se voi maksaa sulle sun ystävyyssuhteet, sun työn, parisuhteen, sukulaissuhteet, siis
Se on täysin validi ilmiö nykypäivänä, myös siis Suomessa. Ulkomailla se voi johtaa erilaisiin vainoihin, se voi johtaa jopa siihen, että sut vangitaan tai että sä menetät henkesi. Näin siis tapahtuu edelleen joka päivä jossain päin maailmaa, tapetaan kristittyjä vain ja ainoastaan sen takia, että he seuraavat Jeesusta, eivätkä he luovu uskosta. Mä ymmärrän hyvin, että miksi joku ei Jeesuksen kohdattuaan tai niin kuin hänet sydämensä otettuaan voi enää luopua uskosta. Koska kun Jeesus koskettaa, tämä maailma menettää sen valtansa siihen ihmiseen. Ei ole enää pelkoa tästä maailmasta, koska ymmärtää totuuden tästä maailmasta. Ja tämän takia mä halusin tehdä tämmöisen lyhyen videon pohjautuen siihen, että kun me synnytään tähän maailmaan, mehän ollaan kauniita, viattomia, pieniä lapsia, meidän vanhempiemme niin kuin suojeltavia. Ja tietyllä tavalla meidän vanhempien usko ja rukous määrittää sen, että miten hyvin me ollaan niin kuin henkisesti suojassa näiltä henkivalloilta. On täysin totta, että tässä maassa, tässä maan piirissä, maailmassa on niin hyvät kuin pahatkin voimat. Tämän maailman ruhtinas on edelleen toistaiseksi langennut enkeli ja hänen demonikuntansa, eli Lucifer, eli paholainen, eli saatana. Hänellä ei ole muotoa tai kehoa, mitä hän voisi tässä maailmassa ottaa, mutta se, mitä paholainen ja pahuus voi tehdä, on kiusata jokaista ihmistä. Se hänen niin kuin paholaisen armeija on iso. Puhutaan siitä, että 1/3 enkeleistä lankesi syntiin ja heidät syöstiin taivaiden taivaasta maan päälle. Sen lisäksi ennen vedenpaisumusta on pyyhkästy pois valtava määrä myös niin kuin Raamatusta löytyviä, monenlaisia örkkejä ja mörkkejä. Puhutaan vaikka jättiläisistä ja kaikista muista ikään kuin sekasikiöistä. Siis Jumalan pojista esimerkiksi. Ne vaeltavat täällä meistä kotia etsien. Ovat vaeltaneet jo pitkään. Ja tämä on se pahuus, mikä tässä maailmassa toimii näkymättömissä. Ja se pahuus saa meihin oikeuden silloin, kun me ei ymmärretä rukoilla Jeesusta tai ymmärretä rukoilla Jumalaa. Eli tämä maailma on nyt sellaisessa tilanteessa, että tämä maailma on siis tietyllä tavalla jumalattomien maailma, missä kaikenlaista asiaa tietyllä tavalla kehutaan ja kannustetaan, mikä on vastaan vaikkapa Jeesuksen opetuksia ja Raamattua. Ja mä ymmärrän sen, että Raamattu on tietyllä tavalla haastava kirja sen suhteen, että onhan Vanhassa testamentissa valtavasti kaikkia käskyjä ja sääntöjä, ihan siis 10 käskyn lisäksi. Mutta onneksi Jeesus on tullut ja me ollaan siirrytty siitä niin kuin uuteen liittoon ja tämmöisen niin kuin armon aikaan, koska muuten meillä ei olisi mahdollisuutta pelastua. Mutta se tosiasia, mikä tässä maailmassa on, että tämä pahuus, mikä on koko ajan täällä henkivallossa meidän ympärillä, niin kuin myös tämä aikaisemmassa videossa tämä entisen satanistisen kirkon pappi ja perustaja kertoi, että se taistelu on todellinen ja hän on ollut siellä paholaisen puolella, paholaisen kätyrinä. Se on siis tosi todellinen ja miten meihin saa pahuus vaikuttaa? Se on ajatuksin ja tuntein. Jeesus ja Jumala haluaa suojata meitä siltä, mutta kun me synnytään, niin ei paholaista kiinnosta, ootko sä pieni ja söpö ja suloinen tai onko vauvat pieniä, söpö ja sulosia, vaan kun me kasvetaan tässä maailmassa ja jos me kasvetaan vähän niin kuin kauempana Jumalasta, niin ne vastavoimat, ne kiusaajat, ne niin kuin vaikka demoneiksi kutsutut tahot, ne piinaa ja vainoaa meitä. Ne voi näyttää meille lapsesta pitäen jo painajaisia, ne voi syöttää meille negatiivisia ajatuksia. Ja kun meille syötetään pahimmillaan vuosikymmeniä
näiden negatiivisten tahojen, eli demonien, eli meidän vihollisten toimesta negatiivisia ajatuksia jatkuvalla syötöllä meidän niin kuin ajatusten joukkoon, me aletaan uskomaan niitä asioita todeksi. Ja sä oot kuitenkin Jumalan luoma, sä oot Jumalan lapsi. Uskotpa sitten Jeesukseen tai et, niin tosi moni uskoo, että on olemassa jokin suurempi älykkyys ja suurempi tietoisuus, mitä voi kutsua vaikka Jumalaksi tai rakkaudeksi. Ja Jumala on rakkaus, niin kuin Raamatussa lukee. Rakkaus ei antaisi sinulle oletuksena huonoja asioita sun elämään. Jumala ei ole rakentanut sinua murehtimaan tai suremaan tai ajattelemaan itsestäsi huonosti, tai se ei ole antanut sua pysymään katkeruudessa ja vihassa. Se ei ole laittanut sua kiusaamaan, se ei ole laittanut sua kärsimään. Jumala ei ole laittanut sua masentumaan, vaan nämä kaikki ajatukset, mitkä ovat negatiivisia, mitä me koetaan meidän ajatuksissa, ne ei ole Jumalasta. Ne on lähtöisin aina vihollisesta. Ja kun me kuullaan riittävän pitkään meidän mielessä sitä ajatuksen virtaa, mikä sanoo, että me ollaan huonoja, epäkelpoja, arvottomia, me aletaan uskomaan siihen. Ja me aletaan luulemaan niitä todeksi. Ja silloin täytyy sanoa, että sielun vihollinen on onnistunut omassa tavoitteessaan, koska kaiken tämän tarkoitus on viedä sut kauas Jumalasta ja estää sua rukoilemasta, estää sua uskomasta, että sullekin on mahdollisuus niin kuin päästä eroon näistä asioista, on niin kuin varattu paikka iankaikkiseen elämään, Jumalan läheisyyteen, Jeesuksen läheisyyteen. Että sulla on, tiedätkö, kaikki vähän niin kuin valmisteltu valmiiksi. Sun ei tarvitsisi niin kuin huolehtia mistään tämän kuoleman jälkeen. Sä oot saanut kaikki jo anteeksi Jeesuksen niin kuin ristintyön avulla. No, nämä asiat on siis siellä kaikkien edessä. Eli me uskotaan, että ne negatiiviset ajatukset ovat osa meidän persoonaa, osa meidän psyykettä, ja niin ei ole. Se on yksiselitteisesti valhetta, että meidän ihmisten tulisi kärsiä negatiivisista ajatuksista itseämme tai muita kohtaan. Se ei ole totta. Se on yksi iso osa sitä hypnoosia, mihin meitä ollaan syntymästä lähtien kuljetettu. Tähän samaan hypnoosiin liittyvät olennaisen isosti kaikki media, kaikki painettu sana, kaikki viihdeteollisuudessa, kaikki mitä me nähdään ja koetaan tässä meidän ympäristössä. Kaikkea tätä, mitä me nähdään, kulisseissa hallitsee vihollinen. Sen tarkoitus on nimenomaisesti tehdä sut aivottomaksi orjaksi, joka uskoo siihen, mikä ei ole totta. Joka uskoo siihen, että tämä maailma on totta, missä me eletään, ja että mitään muuta ei ole. Tai että on vaan uusia elämiä ja reinkarnaatiota, ja sä olisit jotenkin niin kuin vaan tämmöisessä jatkuvassa kehässä, missä sä vaan kuolet ja synnyt uudestaan, ja että olisi jatkuva harjoitus ikään kuin sulle. Se kaikki on täysin valhetta. Sua kannustetaan tässä maailmassa tekemään sellaisia asioita, mitkä tuhoaa sun sielun. Median agenda on yksiselitteisesti yrittää saada sut luopumaan sitoutuneesta parisuhteesta, luopumaan perhearvoista, antaa itsellesi oikeus kaikkeen mahdolliseen nautintoon, hedonismiin. Siihen tämä maailma sua ohjaa. Sulle on uskoteltu se, että ne ihmiset, ketkä on julkisuudessa, olisi jotenkin parempia tai niin kuin korkeammalla sua, tai jotka on johtavissa asemissa, olisivat parempia kuin sinä tai kuka tahansa muu. Tai että jollain ihmisellä olisi enemmän valtaa suhun, koska hän on joku päättäjä, tai hän johtaa jotain asiaa. Se on täyttä valhetta. Sillä hetkellä,
kun sä näet totuuden tästä maailmasta, jos vaikka joku vastaa sun rukoukseen ja se joku on Jeesus, niin sä näet totuuden tästä maailmasta. Ja se on parasta, mitä sulle voi tapahtua, koska sit sä näet, että kaikki se, mitä sulle on syötetty tästä maailmasta, on keskimäärin valhetta. Mutta tärkeämpää kuin se niin kuin tietynlainen ymmärrys tästä maailmasta on se, että sä ensinnäkin ymmärrät, että sä oot Jumalan lapsi. Jumala on luonut sinut omaksi kuvakseen. Mä voin kertoa sen, että jos ja kun Jumala on rakkaus, niin kuin Raamatussakin siitä on määritelty, ei rakkaus ajattele vihaa, ei rakkaus ajattele itsestään huonosti, vaan rakkaus rakastaa. Jumala on rakkaus, ja sinä olet Jumalan kuvana sen rakkauden jonkinlainen ilmentymä. Sen sun aidon sinun päälle on kuitenkin tullut se tämä maailma ja vihollisen työ, kaikki henkivallat, mitkä yrittävät riistää sinulta oikeuden sun omaan elämään, oikeuden Jumalaan ja oikeuden siihen valtavaan rakkauteen, mikä on Jeesuksessa. Sillä Jeesus elää ja voi hyvin tänäkin päivänä. Edelleen. Hän on täysin elossa. Täysin. Ja hän on edelleen joka hetki valmis kuuntelemaan joka ikistä ihmistä, kuka hänen puolensa kääntyy. Mutta sen meidän joskus vuosikymmeniä jatkuneen ohjelmoinnin takia meidän mielen rakenteissa on niin valtavasti esteitä, että ennen kuin me uskalletaan rukoilla, nöyrtyä tunnustamaan, että Jumala on totta, ennen kuin me uskalletaan rukoilla apua Jumalalta, Jeesukselta, Pyhältä Hengeltä, me ollaan vähän niin kuin tuomittuja vaeltamaan semmoisessa epätietoisuudessa ja pelossa. Eli älä anna negatiivisten ajatusten tai tämän maailman nujertaa sinua, koska ne negatiiviset asiat sinussa, sun mielessä ei ole totta. Ne on siellä vain ja ainoastaan sen takia, että sä et uskaltaisi uskoa. Että sä et uskaltaisi uskoa Jeesukseen. Siinä nimessä on voimaa, sellaista voimaa, mitä mä en olisi koskaan edes uskaltanut hurjimmissakaan kuvitelmissani toivoa. Ja se vapaus ja rauha ja turva, minkä jokainen ihminen voi Jeesuksesta saada, on upea. Se on mittaamattoman arvokas. Ja se on sellainen lahja, minkä mä toivon, että jokainen saisi omassa elämässään kokea, koska se vapauttaa sut terveellä tavalla tästä maailmasta. Ja sun ei enää koskaan tarvitse pelätä mitään asiaa tai voimaa tästä maailmasta, koska sä tiedät totuuden. Ja sen jälkeen, mitä tahansa asioita tai kuormia sulla onkaan kannettavana, niin sä et ole enää koskaan yksin, vaan sä kävelet ja kannat niitä Jeesuksen kanssa, koska hän on kantanut kaiken tuskan, kaiken kärsimyksen, kaiken meidän kaikkien puolesta, myös sun puolesta. No, tämmönen sekalainen seurakuntavideo nyt tähän hetkeen. Mutta halusin vaan jotenkin sanoa sen, että sua ei ole luotu kärsimään. Siis sillä tavalla. Ja sen meidän oman kärsimyksen määrän voi jo eläessään minimoida. Ehkä vähän väärä sana. Koska tämä maailma kyllä aiheuttaa meihin kärsimystä, mutta kun sä olet Jeesuksen kanssa, niin se ei enää tunnu kärsimykseltä, vaan parhaimmillaan etuoikeudelta kantaa sitä ristiä Jeesuksen kanssa kulkien. Samalla yrittäen auttaa toisia ihmisiä lähemmäs Jumalaa, lähemmäs Jeesusta, pois ikään kuin tämän maailman valheista, pois niistä valheista, millä tosi monien ihmisten mieli on myrkytetty. Yksi tärkeimpiä opetuksia, minkä Jeesus meille antoi ristillä, oli se, että hän rukoili hänen vihamiestensä puolesta. Hän pyysi isältään siihen apua, koska he eivät tienneet, mitä he tekevät. Ja se on täysin totta. Tosi moni ei tiedä,
mitä on tekemässä, koska se mieli on jo pienestä pitäen täytetty niillä ajatuksilla, mitkä ei ole Jumalasta. Mutta niin kauas kukaan ei voi Jumalasta mennä, etteikö Jumala ei voisi halutessaan koskettaa ja pelastaa. Joten rukoillaan tietysti kaikkien puolesta, mutta rukoile myös itsesi puolesta. Että jos et ole vielä saanut uskon lahjaa, niin mä rukoilen, että sä rohkenet pyytää Jumalaa sun luoksesi. Että sä rohkenet ottaa vastaan sen totuuden, minkä Jeesus meille jokaiselle tarjoaa. Sä rohkenet ottaa vastaan sen Jeesuksen sanomani evankeliumin iankaikkisesta elämästä. Ja siitä, että sullekin on Jeesuksen seurakunnassa paikka varattuna. Se vaan odottaa sitä, että sä rukoilet ja käännyt Jumalan puoleen. Kiitos tästä.